Seuraava kysymys edustaja Katja Juusela, Turun Lyseon koulu, Turku. Nykyään nuorilta puuttuu motivaatiota opiskella ruotsin kieltä pakollisena. Näin kielen oppimistulokset ja sitä kautta koulumenestys muutenkin heikkenevät. Ruotsin kieliä sitä puhuvat koetaan suotta jopa vastenmielisiksi. Moni nuori ei pidä ruotsin kieltä tarpeellisena itselleen. Sen sijaan he haluavat opiskella muita kieliä, joita ruotsi vie nyt ajan. Kun kielen opiskelussa ei ole pakkoa, moni voisi kiinnostua sitä aikaisempaa enemmän ja opiskeluilmapiiri paranisi. Onko mahdollista, että ruotsista tulisi valinnainen kieli muiden kielten rinnalle? Ja opetusministeri Gustafsson. Arvoisa puhemies, tässä kansainvälistyvässä maailmassa on tärkeää, että lapset ja nuoret oppivat mahdollisimman monia kieliä. Meillä Suomessa on sillä tavalla onnellinen tila, että olemme kaksikielisiä käytännössä ja sen takia on arvokasta ja tärkeää, että meidän peruskoulussa opiskellaan myöskin ruotsia. Se, mikä liittyy nyt tähän hetkeen, on se, että meidän hallitus on nyt valmistelemassa tuntijako-uudistusta peruskouluun. Olemme lisäämässä taito- ja taideaineita ja yksi tavoite on myöskin lisätä kieliohjelmaa valinnaisuuden kautta. Ja siitä huolimatta, että taloustilanne on vaikea, niin me olemme lisäämässä valtion avustusta siihen, että kunnat voisivat omassa opetusohjelmassaan lisätä niin sanottuja vieraita kieliä, harvinaisia kieliä, joilla tarkoitetaan tässä yhteydessä Kiinaa, Venäjää, Espanjaa, Italiaa ja niin edelleen. Ja me osoitamme kunnille nyt lisää voimavaroja, jotta he voivat laajentaa tätä kielivalikoimaa peruskoulussa.